Mitä David Splane tuossa yritti kanavoida? Voimme katsoa videon vuoden 2021 vuosikokouksesta, jossa hän piti puheen aiheesta Pyhyyden tie. Siinä hän toi jälleen esiin näkemyksen, jonka mukaan ylösnousseet entiset hallintoelimen jäsenet, mukaan luettuina Russell ja hänen toverinsa, ovat ohjaamassa järjestöä taivaasta käsin nykyään. Ja tämä ajatus ei suinkaan ole uusi. Se on ollut järjestöllä alusta saakka. Oikeastaan se perustuu siihen käsitykseen, että ensimmäinen ylösnousemus olisi jo alkanut jolloinkin pian vuoden 1914 jälkeen ja ollut siitä asti käynnissä. Brother Russell died in 1916. Did he miss it? Did he miss the inauguration of the road? I don't think so. He didn't have a bird's eye view of the opening of the road. He had a heaven's eye view. Because Brother Russell and his associates who had finished their earthly course, they were able to look down from the heavens. And can you imagine how excited they were when they saw the first travelers set foot on the way of holiness? It must have been very exciting for them indeed. And it wouldn't be surprising if Brother Russell and his associates were firmly involved in the maintenance program of that way of holiness today. Because every good road needs ongoing maintenance. The way of holiness is open, but maintenance on that way of holiness goes on. Täyttynyt salaisuus sivulla 200 sanoo: tämä värssy osoittaa, että vaikka pastori Russell on mennyt esiripun toiselle puolelle, eli kuollut, hoitaa hän kumminkin edelleen jokaista kohtaa elonkorjuutyössä. Vartiotornin Raamattu- ja traktaattiseura on suurin yhdistys maailmassa, koska Herra on käyttänyt sitä sen järjestämisessä alkaen aina tähän asti omana kanavanaan, tehden sen kautta tunnetuksi iloisen sanoman monille tuhansille. Täyttynyt salaisuus sivulla 360 mainitsee: pastori Russell meni ainiaksi vastakuvallisen faraon eli saatanan ylettyviltä syksyllä 1916, eli kun hän kuoli, mutta lujasti uskoen, että hänen tekonsa seuraavat hänen mukanaan, on meillä se käsitys, että hän valvoo Herran järjestelyjen kautta sitä työtä, mikä vielä on tehtävä. J.F. Rutherfordin kirjassa Valmistus sivulla 35 sanotaan: Herra on uskonut enkeleilleen erinäisiä tehtäviä ja valtakunnan harrastuksia, joihin sisältyy muun muassa tietojen vieminen Jumalan voidelluille maan päällä heidän avukseen ja lohdutuksekseen. Joskaan emme vielä ymmärrä, millä tavalla enkelit välittävät noita tietoja, niin tiedämme kuitenkin heidän niin tekevän. Ja Raamattu sekä tosiasiat osoittavat, että niin tapahtuu. Ilmestyksen suuremmoinen huipentuma sivulla 125 kappaleessa 17 sanotaan: tämä viittaa siihen, että 24 vanhimman ryhmään kuuluvat ylösnousseet saattavat osallistua Jumalan totuuksien välittämiseen nykyään. Vartiotorni 1. tammikuuta 2007. Artikkeli 1. ylösnousemus parhaillaan käynnissä. Kappale 11. Näyttää siltä, että niillä kuolleista herätetyillä, jotka kuuluvat 24 vanhimman ryhmään, voi olla osuutensa jumalallisten totuuksien välittämisessä nykyään. Vartiotornissa 1. tammikuuta 2007 kirjoituksessa 1. ylösnousemus parhaillaan käynnissä sivulla 27 kappaleessa 9 mainitaan: kutsuttujen ja valittujen ja uskollisten on täytynyt jo saada ylösnousemus, jos heidän kerran on määrä olla Jeesuksen kanssa antamassa kuolin iskua saatanan maailmalle. On näin ollen järkevää päätellä,
että ennen Harmagedonia kuolevat voidellut saavat ylösnousemuksen joskus vuoden 1914 ja Harmagedonin välisenä aikana. Ilmestyksen 17.14 tulkinnan kumoaminen. Järjestö tulkitsee mielivaltaisesti, että nämä jakeessa mainitut kutsutut, valitut ja uskolliset olisi pakko olla vuoden 1914 jälkeen kuolleista herätettyjä voideltuja. Se, että on voittamassa Jeesuksen kanssa, ei tarvitse tarkoittaa sitä, että on oltava taivaassa voittamassa hänen kanssaan. Esimerkiksi ihminen voi vaeltaa Jumalan kanssa ollessaan maan päällä eikä taivaassa. Ei läsnäolo, vaan tulemus. Kaikissa kohdissa, jossa Uuden maailman käännös puhuu Kristuksen läsnäolosta, kuuluisi puhua Kristuksen tulemuksesta. Tämä vie pohjan täydellisesti Jehovan todistajien väärinkäsitykseltä, että ensimmäinen ylösnousemus olisi jo alkanut ja olisi käynnissä parhaillaan Kristuksen läsnäolon aikana. Kaikki tämä perustuu kreikan sanan parusia väärinkääntämiseen. Hän otti kiinni lohikäärmeen, sen alkuperäisen käärmeen, joka on paholainen ja saatana, ja kahlitsi hänet tuhanneksi vuodeksi. Hän heitti hänet syvyyteen ja sulki ja sinetöi sen hänen jälkeensä, niin ettei hän enää eksyttäisi kansoja, ennen kuin ne 1000 vuotta ovat päättyneet. He saivat elämän ja hallitsivat kuninkaina Kristuksen kanssa 1000 vuotta. Muut kuolleet eivät saaneet elämää ennen kuin ne 1000 vuotta olivat päättyneet. Tämä on ensimmäinen ylösnousemus. Onnellinen ja pyhä on se, jolla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Heihin ei toisella kuolemalla ole valtaa, vaan he ovat Jumalan ja Kristuksen pappeja ja hallitsevat kuninkaina hänen kanssaan ne 1000 vuotta. Raamatun valossa tarkasteltuna ilmestyksen luvussa 20 osoitetaan, että ensimmäinen ylösnousemus tapahtuu vasta siinä vaiheessa, kun 1000-vuotinen hallinto alkaa. Tämä ei luonnollisestikaan ole vielä alkanut, koska se tapahtuu vasta Jeesuksen toisen tulemisen jälkeen. Lisäksi Jeesus ei tullut takaisin vuonna 1914, eikä sen jälkeenkään, joten ylösnousemus ei ole vielä alkanut. Jehovan todistajien hallintoelimellä on siis virheellinen käsitys ensimmäisen ylösnousemuksen alkamisajankohdasta. Tämä herättää vakavia kysymyksiä. Herää nimittäin kysymys, mistä lähteestä hallintoelimen veljet kanavoivat tätä hengellistä ravintoa, jos kanavan toisessa päässä ei olekaan Jeesus, vaan nämä lainausmerkeissä ylösnousseet voidellut, jotka todellisuudessa nukkuvat vielä kuoleman tilassa. Keitä he sitten oikein kanavoivat? Vartiotorniseuran oman teologian mukaan kuolleisiin ei voi saada yhteyttä, ja mikäli sieltä kuitenkin tulee viestejä, ne eivät tule Jeesukselta eivätkä Jehovalta, vaan demoneilta. Jos olet Jehovan todistaja, kysy itseltäsi, voisiko olla mahdollista, että järjestö, joka on yli 100 vuoden ajan ymmärtänyt Jeesuksen tulemuksen väärin, olisi kanavoinut tietoa demoneilta? Ja mikäli asia todella on niin, haluatko olla tällaisessa mukana? Olen vapaa poistumaan, tuulen mukaan kulkemaan, ei kukaan mua taivaa. Olen vapaa lähtemään, ei kukaan.